Tervetuloa kuuntelemaan ensimmäistä maahanmuuton ja kotouttamisen videoblogia. Tarkoitus on käydä aika ajoin läpi maahanmuuttotilannetta ja jakaa ajankohtaista tietoa, missä mennään, varsinkin kotouttamisen saralla. Kaikki tietävät, että Eurooppaa on ravistellut pakolaiskriisi ja viime vuonna Suomeen saapui ennätysmäärä turvapaikanhakijoita, kaikkiaan 32 478. Tämä on lähes 10-kertaisesti aikaisempiin vuosiin verrattuna. Sisäministeriön arvion mukaan heistä noin 10 000–15 000 tulee saamaan oleskeluluvan. Tarkkaa määrää ei tiedä vielä kukaan. Sisäministeriö toimi syksyn aikana tehokkaasti tilanteen hallitsemiseksi. Nyt paine siirtyy vahvasti myös meille työ- ja elinkeinoministeriön kontolle, kun myönteisen päätöksen saaneita ohjataan kuntiin ja kotoutuminen alkaa. TEMillä on kokonaisvastuu kotouttamisesta. Muut ministeriöt ovat vahvasti mukana. Tämä on yhteispeliä ja kaikkia tarvitaan. Ei vain viranomaisia, vaan myös muita yhteiskunnan toimijoita, kuten kansalaisjärjestöjä. Kiitos teille, jotka olette tähän työhön jo osallistuneet. Haaste hoidetaan mahdollisimman hyvin. Ymmärrämme, että taloudelliset puitteet ovat tietysti niukat ja ajat vaikeat. Emme halua luoda vastakkainasettelua luomalla erillisiä ohituskaistoja. Meidän on uudistettava kotouttamiskäytäntöjä kokonaisvaltaisesti. Emme voi vain skaalata järjestelmiä ylöspäin uusille tulijamäärille. Meillä ei ole siihen edes varaa. Keskeistä on ottaa käyttöön uusia tapoja toimia, sekä kotouttamisprosesseja että politiikkaa uusitaan. Ajatuksena on, että kaikkia ei tarvitse tuoda hopeatarjottimella. Korostamme pakolaisten omaa vastuuta kotoutumisestaan. Emme halua opettaa tulijoita elämään tukien varassa. Porukka on saatava oppimaan pois myös niistä toimintatavoista, jotka eivät sovi tänne. On selvää, että tulijoiden osaamista täytyy täydentää monin tavoin ennen pääsyä avoimille työmarkkinoille. Monien kohdalla tie tulee olemaan pitkä ja vaikeakin. Monien osalla tulemme näkemään myös paljon yritteliäisyyttä ja draivia. Arvostamme tätä. Keskeistä kotouttamistoimissa on poluttaminen. Pyrimme luomaan omia kanavia, sopimaan kunkin tilanteeseen, prosessin aikana tarkastuspisteitä ja ohjausta mahdollisimman tarkoituksenmukaisiin väyliin. Järjestelmästä pyritään karsimaan päällekkäisyyksiä ja tyhjäkäyntiä. Alkuvaiheessa tärkeää on fiksu kuntiin sijoittaminen. Pyrimme saamaan tulijoita mahdollisimman tarkoituksenmukaisiin paikkoihin ympäri Suomea, ottaen huomioon tulijoiden oma tausta sekä koulutus, työllistymismahdollisuudet ja asuntotarjonta. Tällä hetkellä kuntapaikkoja on varmistunut noin 2100. Lisää siis tarvitaan ja paljon. Tästä täytyy ottaa koppia, sillä päätöksiä alkaa tulla lähiaikoina vauhdilla.